Jahas, ja sitten on tomaatin koulintaa. Ensin multaa purkkiin. Sitten otetaan taimi kylvölaatikosta. Varovasti laitellaan tänne multaa ympärille. Tässä on perliittiä joukossa, mullan joukossa, niin tulee ilmavampi multa. Ja nimisäle joka tomaatin taimelle. Näin. Siinä purkin mukana kulkee. Ja seuraava. Tässä on Sweet Million laike. Punainen kirsikkatomaatti, rungollinen, josta otetaan varkaat pois. Makeita pieniä tomaatteja, punaisia. Näin. Laitetaan vähän syvemmälle, niin tulee tukevampia taimia.